That's right. Sitten se on mennyt. Yeah. Sitten tuli väne yskäämään ja se meni viikki. Really? What are you going to paint something else there? Mhm. Sitten vettä paljon. Mhm. Sitten tuli vettä paljon. Ja se meni siihen veden päälle ja se meni ihan rikki. Uh-oh. Niin ja sitten tuli uusi. Sitten mies tuli tekemään uusi. Sitten se oli korjattu se väärä. Ja se mies korjasi sen. Mhm. Niin se päätti mennä ulos korjaamaan sen veneen. Was it the man's boat? Joo. Aha. Ja se koja. Ja se köpsei Aha. myös. Kun mä olin keltakessa talossa. Mä olin keltaisessa talossa ja vene oli musta. Aha. Niin ja meri roiskuu ja ne tuli märäksi. That's what happens, yeah. Niin ne tuli ihan märäksi. Ja piti mennä vaihtaa sisälle vaatteet. Yeah. Niin kun oli ulkona kun oli niin paljon vettä, mutta ne meni veneen. Mhm. Niin. Ja Yeah, is that the boat up there, huh? Joo. Up Ja there. lintua. Tossa koja ja mies. Siinä. Are they in the boat? Joo. Ne menee tätä vettä pitkin. Yeah. Vettä pitkin. Kato kun ne on veseen. Very good. Ja sit tuli sammakko ja kilpikonna sinne myös. Aha. Niin ja pupu ja krokotiili ja leijona. Kaikki. All kinds of animals. Niin, ne tuli mukaan. Mhm. Where did they all come from? Ne tuli eläintarhasta. Aha. Ja ne meni tähän veteen. Did they go for a swim? Ei, kun ne meni veteen, laivalla veteen. Aha. Into the boat. They didn't want to go for a swim. Was it too cold the water? Joo. Mhm. Niin, se oli aika syvä veteen. Se oli aika syvä. Oh, that's why. Were they a bit scared of it? Niin, niitä pelotti, mutta ne löysi ankkalaan ja ne otti sen konkikalan veren. Right. Okay. Mhm. Sitten tuli hirviö sinne sanomaan, että se, oho, Whoops. oho. Should we wipe that? Apalai tulee koskenaan melkein alle. Hei, ja mun silmälaseihinkin sitä maaleja. Mitä sit äiti näkee? Ei mitään. Niin. Maybe. What if mummy? What was that? Mitä tuli suulla? Aha. Well, thank you for telling us what you've been painting. Niin, toivottavasti se yöllä kuivuu. Yeah. Ei kai hiilipurase. Do you think the mouse likes paint? Näy. Onko sulla kakka? Se hiiri ei osaa maalaa. Se. Does he like eating paint? Näy. No. Well, that's good for you then. Maybe he'll leave your painting alone. Niin, mutta hiiri ei osaa edes syödä. Puurokaa. Niin kuin lusikalla se ei osaa syödä puuroa. What do the mice eat then? Sitä juustoa. Oh. Niin, kädellä. Kun tää on aika vettä, paljon vettä, ne meni veteen. Ne
soi siellä laivassa. Niin. All the animals. Niin. All Kato, right. kun tuolta tulee. Tuolta tulee. Varmaan tuolta tulee pupu. Aha. Kaikki tuli. Mhm. Siellä on Noa. Aha. Siellä on Noa. Oh, it was a Noah's Ark. Niin. Right. Okay. Daddy's gonna have some bread now. Joo. Mä oon jaksanut aina mopeilta. Mutta Okay. mä luon virheitä. Where's the green paint? Se on tuolla virhe. Uh-huh. Ensin Tommi varmaan kuivua. Yeah. You can add green paint to it tomorrow. Huomenna. Niin, jos se kuivuu. Mhm. Laitetaan täällä. Ei sitä nyt voi laittaa. Yeah, we can't put it because otherwise it will get all smudged if it goes through there. Voidaan huomenna se sitten We can leave it there to dry for the night. Should we put the cap on this? Joo, Or the lid? Eikö sormet likaiseksi? joo. Pitää aina sitten I can go brush your paintbrush. Niin ei näykään likaisesti. Hyvä, sä olit tosi varovainen. Mhm. Ei mä nyt All right.